Ja oikein hyvää keskiviikkoa. Paistettuja muikkuja, hauki tahnaa, kotleria, keitettyä kanaan munaa, kahvia. Oi, kyllä näillä luulis jo pärjäilevän aika hyvästi. Tää on hankala. Hankala kala. Hankala kala. Mä käyn tuonne eteemmäs. Oleppa siinä. Noin, jospa se siitä kuvaisi. Pistetään ihan pikkusen suolaa tuohon kananmunalle. Otetaan voita lusikkaan ja sieltä. Oi. Kotleria ja juustoa paahtoleivälle. Pari palaa juustoa. Maistuisi varmaan sullekin. Kahvia. Tuolta otetaan tuo valkuainen. Joo, keitin munat sillä tavalla, että yhden tämän munan jätin pikkusen löyseksi. Mukavampi syö. Muikut on eilen nuotattuja Pyhäselästä, en tiedä mistä kohti, jostas sen. Tosiaan saunassa on jo käynyt ja älyttömän hienon näköinen keli on ulkona. Kahtokkeen vaikka vähän huurustuu ikkunat, kun saunassa käypi. Jos lähtisi vähän ulkoilemaan Veeran kanssa, niin. Eiköhän se siinä sitten ala olla ottaa happimyrkytyksen tuota. Tuota ulukkoa. Muinaan taivaaseen hyviä kyllä. Ruotokin niin pehmyt, että hädintuskin tuntee. No, minä jatkan aamupalalle 5/5. Se on päivän tärkeä ateria, muistakohan syvä. Mukavaa loppuviikkoa. Tai ainakin tätä keskiviikkoa. Jep. Moi.